Eli sä tiedät, että nimenomaan kristinuskon Jumalan täytyy olla se oikea Jumala. Kyllä, näin se on. Katsotaan yksi video, jossa tuli kritiikkiä minun semmoiseen videoon, jossa mä sanoin, että Jeesus sanoi olevansa tie, totuus ja elämä ja todistavansa sen nousemalla ylös kuolleista. No, jos Jeesus nousi ylös kuolleista, hän on tie, totuus ja elämä. Tsekataan minkälaista kritiikkiä Taavi laittoi ja vastataan niihin. Tein tästä jo TikTokin videon, mutta tässä YouTubessa saadaan paljon pidempi setti aikaa. Eipä muuta kuin täälläkin vaan siunausta jo nyt Taaville ja toivottavasti saan tässäkin videossa toteutettua sen, mitä sä oma videos lopussa haluat. Eli sä tiedät, että nimenomaan kristinuskon Jumalan täytyy olla se oikea Jumala sen takia, koska Jeesus nousi kuolleesta ja sanoi olevansa Jumala tai Jumalan poika. Kyllä, niin yksinkertaista se on. Mä en tiedä mitenkä suoremmin ja selvemmin Jeesus olisi voinut tämän sanoa. Hän sanoi olevansa tie, totuus ja elämä ja todistavansa sen nousemalla ylös kuolleista. No, jos hän niin teki, niin hän on tie, totuus ja elämä. Tässä koko hommassa on kauttaaltaan kyse kristinuskosta. Ja jos Jeesus sanoo olevansa totuus, niin silloin se tarkoittaa, että kristinusko on totta. Jeesus väitti olevansa koko vanhan testamentin täyttymys, eli sen ajan juutalaisuuden täyttymys. Ja Jeesuksesta alkaa myös sitten kristinusko. Kristitty tarkoittaa Kristuksen seuraajaa. Jeesus on siis niin ankkuroituna vanhaan testamenttiin kuin juutalaisuuteen ja tähän sitten kristinuskoon kuin vaan olla ja voi. Siitä ei oikein mitään muuta johtopäätöstä voi saada aikaan kuin sen, että hei, jos Jeesus on totuus, niin silloin kristinusko on se totuus. Kaikki muut oikeastaan väitteet, ne olisivat vain niin kuin ad hockia, tämmöistä tuulesta temmattua, ilman mitään todisteita ja perusteita. Eli kuten sanoin, mä en tiedä ollenkaan, että miten Jeesus olisi voinut tämä yhtään selvemmin ja suoremmin sanoa. Ja mun mielestä tässä just on koko jutun kauneus. Tää on niin simppeliä. Simple as that. Näin se vaan menee. Jos Jeesus nousi ylös kuolleista, silloin hän on tie, totuus ja elämä. Kyse ei ole ikinä siitä, että satutaanko me tykkäämään Jeesuksen sanoista ja opeista tai että mitä kristiusko opettaa, vaan siitä, että nousko hän kuolleista. Jos hän nousi, sit hän on totuus. Eikä siinä ole mitään muttia. Ja se on tälleen niin kuin ainakin laiskalle ihmisille niin kuin minä, niin tosi helppo juttu, koska ei tarvii ruveta tutkimaan noita kaikkia muita uskontoja, tuhansia muita ja miettimään, että mikähän näistä on totta. Ei, vaan tämä on hyvin yksinkertaista. Tosi laiskan miehen valinta. Otat vaan tämän yhden kysymyksen käsittelyyn ja selvität sen. Jos Jeesus nousi kuolleista, hän on totuus. Tässä on tämä yksi simppeli kysymys, joka ratkaisee kaiken. Nousko Jeesus kuolleista? Jos hän nousi, niin silloin ei tarvitse mitään muuta enää tutkia. Ja on päässyt aika vähällä. Ja parastahan tässä on, että hän nousi. Sehän tässä onkin se paras juttu. Okei. Ees jos nyt oletetaan, että Jeesus oikeasti oli olemassa. Wow. Nyt ystävä hyvä, vähän se jarrua. Älä edes vitsillä heittele tommosia väitteitä. Jeesus Nasaretilaisen historiallisuus ei voisi olla yhtään enemmän selvää. Ei siis kannata ollenkaan lähteä tähän Jeesus-denialistien tai Jeesus-myytikoiden kelkkaan. Se on semmonen laiva, joka on uponnut jo kauan sitten. Millä tahansa historian tutkimuksen mitalla Jeesuksesta on ihan äärettömän paljon lähteitä ja parempia kuin monesta muusta. Jos ette uskot minua, tämmöistä uskovasta pappia, niin kuunnelkaapa näitä skeptikko-tutkijoita, esimerkiksi vaikka Bart Ehrmania. There is no scholar in any college or university in the Western world who teaches classics, ancient history, New Testament, early Christianity, any related field who doubts that Jesus existed. I know in the crowds you all run around with, it's commonly thought that Jesus did not exist. Let me tell you, once you get outside of your conclave, there's nobody this is not even an issue for scholars of antiquity. It is not an issue. It makes you look foolish to the outside world. Sitten sellainen kuin John Dominic Crossan, joka ei todellakaan ole mikään konservatiivinen kristitty, sanoo näin. Gerd Ludemann, ateistitutkija, sanoo näin. Ja totta kai, jos olette katsonut semmoisen tutkijan kuin Dan McClellanin videoita, tämä Bart Ehrman 2.0, mistä monet skeptikot ja internetkriitikot on tosi innoissaan, niin hänelle on itsestäänselvyys todellakin, että Jeesus oli olemassa. Eli ei kannata ollenkaan oikeasti lähteä sille tielle, että niin kuin vähänkään vakavissaan ajattelisi, että Jeesusta ei mukaan olisi ollut olemassa. Se on samalla mittaskaalalla, kun mä nyt sanoisin, että liekköhän tuo muovapallo on edes pyöreä. Tämä on oikeasti se vakavuus, mistä tässä on niin kuin kyse, kun lähtee tommosia heittelemään. Enkä mä nyt ehkä ajattelekaan, että Taavi oikeasti olisi tarkoittanut tosissaan näin. Se oli vaan tommonen heitto, mutta tämmöiset heitot niin kuin syö semmoista kriittistä uskottavuutta tai tämmöistä historian tutkimuksellista uskottavuutta. Niin ihan se vaan semmoisena vinkkinä tähän. Ja oletetaan nyt myös, että se nousi kuolleesta. Ja sitten kuvitellaan, että olisi jonkinlainen tapa varmentaa tämä.
No tässä mä haluaisin pysähtyä siihen, että mitä sä tarkoitat tällä varmentaa sanalla. Jos sä tarkoitat sitä, että pitäisi olla joku tämmöinen toistettavissa oleva tieteellinen koe, että jonka joku toinen tiedemies voisi ottaa ja katsoa ja tutkia, että joo, näin tämä juurikin menee. Niin ei semmoista tietenkään ole, koska ei historiaa tutkita tällä tavalla, ei historiaa voi tutkia tällä tavalla. Jos tämä on se standardi, tämä on se mitta, että voitaisiin olla varmoja tai että olisi perusteluja uskoa jotakin asiaa todeksi, että näin se meni, niin mehän heitettäisiin koko historian tutkimus ihan romukoppaa. Kuulostaisiko järkevältä? No ei tietenkään kuulostaisi. Ihan perusmaalaisjärjellä me voidaan ymmärtää, niin varmasti Taavikin uskoo ja kaikki me uskotaan, että me voidaan tietää historiasta asioita. Jos me ajateltaisiin, että ei voitaisiin tietää, niin se olisi ihan turha tutkia, olisi ihan turha edes muistella eilistä. Koska jos lähtisi siitä liikkeelle, että okei, ei voida tietää menneisyydestä mitään, niin ei me voitaisiin sitten uskoa sitäkään, että mitähän mä just äsken sitten edes tein. Ei edes eilen, vaan niin kuin tänään äsken. Eli tässä nyt vaaditaan historian tutkimukselta jotakin semmoista, mitä ei oikeastaan niin kuin voi vaatia. On kyse siis kategoriavirheestä. Historiaa ei tutkita toistettavilla tapahtumilla, me ei voida luoda uudestaan sitä tapahtumaa. Ei voitaisiin tutkia maailman syntymääkään, koska emme voida tämän maailman syntymää uudestaan tehdä. Emme voi tehdä minunkaan tai sinunkaan syntymää silleen, että hei, onko minä olemassa? No en varmaankaan olemassa, koska ei minua voi synnyttää toiste, ei sitä voi uusia. No ei voikaan. Olenko minä siis olemassa? Historia tutkitaan siis jollakin toisella tavalla. Ja nyt en tarkoita sitä, että Taavi olisi ajatellut juuri näin, että historiaa pitäisi tutkia tällainen toistettavalla tavalla, mutta halusin vaan nyt käydä läpi sitä, että mitä haittoja tai mitä ongelmia voi tämmöisellä varmentamissanalla olla, tai että mitä sinne taakse voisi piiloutua. Ja siitä aasinsiltana myös toinen pointti, että jos siellä taustalla on tämmöinen skientismi, eli tieteisusko, eli käsitys siitä, että vaan tieteellä voidaan saada tietoa, että kaikki oikea tieto, mitä me voidaan tietää, niin on pelkästään tieteellä saavutettavissa, niin sehän on harhaluuloinen, tai se on oikeastaan siis virheellinen väite. Se on ristiriitainen väite sisäisesti, semmoinen, joka sahaa oksansa alta pois. Koska se väite, että vain tieteellä voi saada tietoa, niin se ei ole tieteellinen väite itsessään. Ja tällä tavalla se ei elä mittansa mukaan, ei toimi sen standardin mukaan, mitä se vaatii. Ampuu itsensä jalkaan tai sahaa oksansa alta pois. Ja se on filosofinen väite, eikä tieteellinen väite. Jos skientismi olisi se mitta, eli vaan tieteellä voimme saada tietoa, niin sitten me ei saataisi harjoittaa edes tiedettä, koska sitä lausetta ei ole tieteellä voidu todistaa tai saada tulokseksi. Lisäksi mitä tähän varmentamiseen tulee, että jos pitäisi aina olla, jos me tarkoitetaan sillä sitä, että pitäisi aina olla niin kuin 100 varma, sille niin kuin, että voisi uskoa jotakin, niin sekin on myös ihan liian niin kuin vaativa mitta. Ei me ikinä eletä arkielämässäkään näin. Jokainen superskeptikkokin, niin kuin ateistien ateistikin, luottaa toisten ihmisten sanoihin, eikä varmista todellakaan mitään, saati sitten toistettavalla kokeella. Kun joku kaveri arjessa sanoo hänelle jotain, niin hän uskoo sen. Totta kai. Kun kuulee uutisissa, niin hän voi uskoa sen. Tai kun tiedemies kertoo hänelle jotain, tai hän lukee vaikka jostakin artikkelista, niin hän uskoo sen tiedemiehen sanan perusteella, sen tiedemiehen väitteen perusteella. Ei hänellä ole mahdollisuutta mennä ja tutkia ja toistaa sitä koetta itse ja nähdä 100% varmuudella omiin silmin, että näin tämä on. Eli skeptikkojenkin arkielämä on täynnä luottamista ja siihen, että pystyy muidenkin kuin vain toistettavien tieteellisten kokeiden avulla uskomaan jotakin asiaa todeksi ja vielä rationaalisin ja perustelluin syin. Niin tälleen vaan jokaisen skeptikon arki koostuu myös tämmöisestä. Näin tämmöisenä vaan siis niin kuin yleisinä huomioina nyt tästä varmentamissanasta. Mutta tosiaan historiaa ei voida toistettavilla kokeilla varmentaa, mutta kyllä me voidaan tutkia silti historiaa, todellakin. Meillä on todisteita ja lähteitä, arkeologiaa historiasta. Ja Jeesuksen ylösnousemustakin me voidaan tutkia historian tutkimuksellisesti ihan niin kuin vaikka jotakin rikospaikkaa. Ajatelkaa rikospaikka vaikka, että Sherlock tulee sinne, ja mitähän teillä on tapahtunut? Se kahtoo siinä, että okei, fakta A, ovi on murrettu. Fakta B, tappelun jälkiä olohuoneessa. Fakta C, verinen puukko tuolla takaa reunalla. Fakta D, naapuri kuuli silloin ja silloin huutoa. No sitten Sherlock kahtoi ja mietti, että mikä selittää nämä kaikki faktat parhaiten. Ja se mikä selittää ne parhaiten on se uskottavin selitys, että hei, näin kävi. Jeesuksen ylösnousemuksessa ja historian tutkimuksessa aivan sama juttu. Meillä on Jeesuksen ylösnousemuksessa tietyt faktat, mitkä me tiedetään historiasta. Ja vaikka ei voitaisi 100 varmasti mitään niin kuin tietää historiasta, niin mä silti voin käyttää tässä fakta-sanaa siinä mielessä, koska nämä on historian tutkijoiden parissa aika lailla niin tosi solidia peruskallio, että näin oikeasti voimme todellakin varmuudella uskoa, että näin on käynyt. Fakta A on se, että Jeesus kuoli. Fakta B on se, että Jeesuksen hauta löytyi tyhjänä.
Fakta C on nämä ylösnousemuskokemukset. Lukuisat Jeesuksen seuraajat vilpittömästi väittivät nähneensä ja kokeneensa, tavanneensa Jeesuksen ruumiillisesti ylösnouseena. Nämä on tämmöiset historian faktat, jotka me voidaan sanoa, että me tiedetään historiasta. Sitten kysymys kuuluu, että mikä selittää nämä kaikki parhaiten? Mikä on se uskottavin selitys? Onko se joku luonnollinen selitys? Vai onko se, että Jeesus nousi ruumiillisesti ylös kuolleista? Mä totta kai väitän, niin kuin Raamattu väittää, että tämä on se, mitä tapahtui. Se selittää sen, miksi hauta oli tyhjä, ja se selittää nämä kaikki kokemukset myös yhdellä kertaa. Se on simppelein ratkaisu, koska se selittää kaiken yhdellä kertaa. Sillä on laajin selitysvoima. Ja se sopii siihen kontekstiin aivan täydellisesti, siihen uskonnolliseen ja historialliseen kontekstiin. Ja vielä kun otetaan laajemmin, jos otetaan tälle filosofisesti kaikki jumalatodistukset tähän, niin todellakin täydellisesti sopii tähän kontekstiin. Ja myönnän, ettei tietenkään voida historian tutkimuksessa puhua ikinä niin kuin 100% varmasta proofista. Tämä suomenkielinen sana todiste on siinä mielessä huono, koska englannissa on parempi kuin silloin proof ja evidence. Niin eihän tietenkään historian tutkimuksessa ei välttämättä ikinä ole sitä proofia, että 1 + 1 on 2. No se ei voi olla mitään muuta, vaan historian tutkimuksessa on evidenssistä kyse. Eli todisteista, joiden avulla se hypoteesi on uskottavampi kuin se vastahypoteesi. Ja näiden todisteiden ansiosta voidaan rationaalisilla perusteilla oikeuttaa uskomme siihen, että Jeesus todellakin nousi ylös kuolleista. Se selittää nämä kaikki parhaiten ja uskottavimmin. Niin, miten tämä osoittaa mitään Jumalaa? Koska kuolleista nouseminen todistaa kuolleista nousemisen. Ei se todista Jumalaa. Se on eikä kristinuskon Jumalaa, koska olettaisiin, että jos hindu-jumala olisi olemassa, niin hindu-jumalalla olisi myös kyky nostaa ihminen kuolleista, tai azteek-jumalalla, tai egyptiläisellä, tai kreikkalaisella jumalalla, tai norski-jumalalla, tai kenties joku jumala, jonka olemassaolosta me olemme vielä tietoisia. Tai tarvitseeko olla edes Jumala? Kyllä nyt jollain muulla yliluonnollisella olennolla olisi myös kyky tehdä näin, missä sä tiedät, että ei Jeesus ollut vaan todella voimakas zombivelho. Tarviiko sinulla olla edes mitään yliluonnollista? Koska kyllähän nyt todella kehittyneillä alieneilla varmasti olisi teknologia nostaa ihminen kuolleesta. Tai mitäs meidän universumi on simulaatio ja tämä on vain joku simulaatiohäiriö. No mä myönnän sen totta kai, että kaikki, paitsi loogiset ristiriidat, niin on mahdollista. Kaikki paitsi loogiset ristiriidat on mahdollista. On totta kai mahdollista, että jotkut alienit tuli ja herätti Jeesuksen kuolleista. Mutta se tärkein kysymys ei ole se, että mikä on mahdollista, vaan mikä on uskottavaa. Tässä on vissi ero, mikä on mahdollista ja mikä on uskottavaa. Me mietitään Jeesuksen ylösnousemusta ja kaikkea sitä ympäröivää faktaa ja lähteitä, mitä meillä on, niin alienit ynnä muut näiden muiden uskontojen jumalat, niin meillä ei ole mitään todisteita eikä mitään lähteitä, mitkä viittaisi tämmöiseen. Eli alienit ynnä muut on tämmöisiä ad hoc väitteitä, eli tuulesta temmattuja mielivaltaisia heittoja vaan. Tässä mä haluan oikeasti vakavasti sanoa, että tämä on valitettavasti semmoinen, mitä monesti liiankin yleisesti moni kriitikko täällä netissä, kommenteissa ja videoilla tekee. Eli siis heitellään vaan tämmöisiä asioita, että no on mahdollista tuo, on mahdollista, että tuo, on mahdollista tuo. No joo, on mahdollista, mutta kyse ei ole siitä, vaan kyse on siitä, että mikä on uskottavaa. Ja tämmöisille ad hoc väitteille, joille ei ole mitään todisteita eikä mitään lähteitä, niin ei ole todellakaan uskottavaa, että pitäisi ruveta uskomaan semmoiseen. Ajatelkaa nyt kaikki rakkaat ystävät näin. Että siis meillä on Jeesus, tässä on kyse Jeesuksesta, Kristuksesta, tyypistä, joka identifioitui täysin vanhan testamentin näihin lupauksiin ja luvattuun Messiaaseen. Jopa omilla teoillaan ja implisiittisesti sanoillaankin väitti olevansa Jumala maan päällä. Hänen koko elämänsä ja missionsa oli sitä, että hän täyttää nyt nämä vanhan testamentin lupaukset ja kirjoitukset. Tämä on sitä, mitä ne opetuslapset lähti myös sitten julistamaan, että näin se oli tässä. Meillä on nyt Jumalan herättämä Kristus, Messias, ylösnoussut kuolemanvoittaja Messias, joka on täyttänyt vanhan testamentin. Tämä tyyppi, Jeesus, sanoo tosiaan, että hän on tie, totuus ja elämä, tämä vanhan testamentin täyttämys, ja hän todistaa sen nousemalla ylös kuolleista. Niin nyt sitten se tärkein kysymys kuuluu, kumpi on uskottavampaa? Se, että kristinuskon Jumala, josta Jeesus todisti ja sanoi hänen ylösnousemuksensa todistavan, on se oikea Jumala, vai se, että joku ihan muu random Jumala tai alieni olisi mukaan herättänyt Jeesuksen kuolleista? Jos väittää, että joku muu, niin siitä ei todellakaan ekanakaan ole mitään todisteita ja lähteitä, ja se ei sovi millään tavalla siihen kontekstiin. Se on siis pelkästään vaan tämmöinen ad hoc väite, tuulesta temmattu väite. Ja siihen semmoiset väitteet kaatuu. No mutta Jeesus sanoi olevansa Jumala.
Eikä se tarkoittanut mitään hindujumalaa tai Aztek-jumalaa, vaan nimenomaan kristinuskon jumalaa. Juu, hei. Tosi hyvä, että sä otit tämän huomioon. Mutta sit sä sanoit, että Jeesus valehtelisi. Tai että olisi voinut valehella. Okei, eli kuolleista noussut ihminen ei voi valehdella. Tässä on sama niin kuin tuossa edellisessä väitteessä, että se vaan ei ole uskottava millään tavalla. Katsotaan Jeesuksen elämää ja hänen tekojaan ja sanojaan, sitä täydellistä etiikkaa, mistä hän niin kuin saarnasi ja julisti ja minkä mukaan hän myös eli, kuoli ristillä vapaaehtoisesti jopa vihamiestensä puolesta. Niin onko tässä kyse jostakin patologisesta valehtelijasta? Miksi Jeesus olisi valehellut? Se ei ole niin kuin millään tavalla uskottavaa. Jos nyt joku tulisi väittämään ja sanomaan, että hei, mun vaimo on valehellut mulle koko mun ikäni siitä, että hän mukaan rakastaa mua, niin olisiko se uskottavaa? No ei tietenkään, kun koko meidän yhdessäoloaika on pelkkää todistusta sanoilla ja teoilla siitä, kuinka hän rakastaa minua. Se olisi ihan niin kuin absurdisen höpsöä minulta uskoa sitä jotain tyyppiä, joka tulisi sanomaan, että hei, se vaimos ei muuten oikeasti rakasta sua, että se valehtelee. Ei mitään todisteita semmosesta. Sama tässä Jeesuksen kanssa nyt. Ja edelleen muistutan siitä, että joo, kaikki on mahdollista, paitsi loogisesti ristiriidat, mutta ei ole kyse siitä, vaan siitä, että mikä on uskottavaa. Eli ei ole mun mielestä ei ole kriittistä ajattelua lähteä heittelemään mitään tahansa teorioita ilmaan ihan vaan sen takia, koska se on mahdollista. Vaan silloin kun mietitään filosofiaa ja historian tutkimista ja näitä kaikkea, niin totta kai pitää miettiä, että mikä on uskottavaa. Ja sen mukaan sitten mennä, vai mitä? Ja nyt taas puhun vähän yleisesti tälle, enkä henkilökohtaisesti Taaville, että monesti tuntuu siltä, että kun mitä noita kommentteja ja videoitakin nähnyt, niin että monet ateistit, jotka on siis tosi fiksuja, tosi viisaita, niin sitten yhtäkkiä se kriittinen ajattelu niin laitetaankin pois, kun se Jeesuksesta. Sitten heitellään mitä tahansa teorioita ja ollaan sille, että no voi se olla näinkin, voi se olla näinkin. Ja mä vaan sille, että mitä ihmettä, että ethän sä tommosia ajattelisi niin kuin minkään muun kanssa. Että miksi tässä suljetaan se kriittinen ajattelu ja sitten noissa muissa ei. Ja mikä siinä Jeesuksessa oikein on, että pitää niin kovasti vastustaa, voisi jopa joku miettiä. Liekkö se olisi just se, että kun Jeesus sanoo olevansa tie, totuus ja elämä, ja sitten me ihmiset ollaankin semmoiset, että halutaan itse poimia se hedelmä ja määritellä, että mikä on oikea väärin, ja itse olla se tie, totuus ja elämä. Voisiko olla jopa niin? Ihan vaan hypoteettisesti tässä pohdiskelen. Tai olla väärässä, tai erehtyä. Millä logiikalla? Mutta entä sitten se, että olisiko Jeesus voinut olla väärässä? No mun mielestä tähän vastauksena on se, että jos Jeesus nousi ylös kuolleista, niin ei todellakaan ole väärässä. Koska hän nimenomaan sanoi todistamansa sen, että hän on totuus nousemalla ylös kuolleista. Sitten hän on todistanut sen, mitä hän väitti olemansa. Ja sitten on oikeasti, jos sitä ei usko, niin sitten on kyllä todistuksen taakka ja niin suuria painoa kuin ollaan voi kyllä kriitikolla näyttää, että Jeesus ei mukaan ollut. Mietin nyt sitä, että mitä muuta voi tarvita. Ajattele, kun on siis tyyppi, joka sanoo, että hän on tie, totuus ja elämä ja todistaa sen nousemalla ylös kuolleista. Ja sitten hän tekee sen. Niin mitä muuta tässä voi enää vaatia? Että jos tätä alkaa epäilemään, niin vähän tulee sellainen tunne mulle, että ateistilla tai kriitikolla on semmoinen asenne, että mikään ei riitä. Että minähän en usko vaikka mitään tapahtuisi. Ja sori Taavi, tämä ei ollut sinusta mikään impressio, vaan yleisesti nyt tästä aiheesta, että mikä sitten riittäisi. Jos tämmöinen, että tyyppi nousee kuolleesta, ei riitä tässä, niin sitten alkaa olla kyllä standardi aika korkealla. Ja sitten ongelma ei todellakaan ole Jeesuksessa tai Jumalassa, vaan sitten ongelma on meissä. Tulee just mieleen vaan se, että ollaanko tässä nyt sitten älyllisesti rehellisiä. Että jos Jeesus sanoo, että hän todistaa sen tekemällä tälleen, sitten hän tekee sen ja sitten ei riitä. Ja kun kyse ei todellakaan ole mistään pelkästään kuin tämmöistä korttitempusta, vaan kuoleman voittamisesta. Mutta sitten sä otat esimerkiksi tosiaan tämän sinapin siemenen, että Jeesus olisi voinut olla väärässä, koska hän oli väärässä monessa muussakin kohtaa, mutta annat tietenkin vain yhden esimerkin. Ja sekin on tämä sinapin siemen. Etenkin kun meillä on useampi tapaus Raamatussa, milloin Jeesus sanoo jotain, mikä ei pidä paikkansa. Esimerkiksi silloin, kun se sanoi, että sinapin siemenet on maailman pienimmät siemenet, vaikka pelkästään jo paikalliset sen ajan ihmiset tiesivät, että tämä ei pidä paikkansa. Ja tämä on valitettavasti tämmöinen, ehkä jokseenkin yleinen myös kriitikoilla esimerkki, joka vaan on tosi huono esimerkki. Ja se ehkä ennemminkin osoittaa vaan sitä Raamatun tutkimuksen puutetta näissä asioissa. Jos ajattelee, että tässä on kyse nyt kirjaimellisesta asiasta, että Jeesus opettaa kasvitiedettä, niin mä en tiedä, että onko kukaan kristiuskon historian aikana ikinä ajatellut näin. Tuskin. Tässä on tämmöistä arkipuheesta kyse. Ajatelkaa, jos mä nyt sanoisin vaikka jostain, että siellä riparilla oltiin, niin vitsi kun sinne tuli sen kylän pennutkulle ja ajoivat mopolla 1000 ja 100 siitä. Niin eihän kukaan uskoisi, että mä tarkoitan, että ne ajo oikeasti 1000 ja 100. Tämä on vaan tämmöinen perusilmaisu, millä haluttiin sanoa, että hei, ne meni kovaa.
Ja tässä Jeesus sanoi, että se oli pienin kaikista. Ne vaan tarkoittaa, että se on pieni, koska sen vertauksen pointti on sitten siinä kontrastissa, että pienestä voi tulla jotakin isoa. Ei Jeesus opettanut kasvitiedettä siinä, vaan se oli vaan tämmöinen arkipäiväinen ilmaisu. Eli ei mitään ongelmaa tässä. Ei ollut Jeesus väärässä. Jos mä nyt kuolisin ja nousisin kuolleesta ja sanoisin, että Skeletor on se oikea Jumala, niin uskoisitko sä oikeasti mua? No en tietenkään uskoisi. Ja ihan jo pelkästään siitä yksinkertaisesta syystä, että sinä, minä, me kaikki tiedetään, että Skeletor on fiktiivinen hahmo. Siksi ei olisi todellakaan mitään järkeä uskoa tommoseen. Tuossa vertauksessa tai tuossa analogiassa on yksi toinenkin tosi iso ongelma. Jeesus eli juuri oikeassa uskonnollisessa kontekstissa. Tähän ylösnousemukseen liittyen siis. Hän tuli täyttämään juutalaiset kirjoitukset ja opettamaan, puhumaan niistä. Hän teki ihmeitä, väitti olemansa Kristus, tie, totuus ja elämä ja todistavansa sen nousemalla ylös kuolleista. Jeesuksen ylösnousemus ei ollut siis mikään semmoinen irrallinen random ihme, vaan osa tätä kokonaisuutta. Ja Jeesuksen ylösnousemuksessa ei ollut kyse mistään random tyypistä, joka vaan nyt sattui nousemaan kuolleista ja sitten hörisemään mitä sattuu. Eli tämä vertaus, minkä esitit, tämä analogia, niin se ei vaan päde. Ja siksi voin täysin rationaalisesti ja perustellusti sanoa, että en todellakaan uskoisi sinua, mutta kyllä voin uskoa Jeesusta. Ja muutenkin on tosi tärkeää huomata nyt ero siinä tälleen henkiin palaamisissa ja Jeesuksen ylösnousemuksessa, koska Jeesuksen ylösnousemuksessa ei ole kyse vaan siitä, että hän olisi palannut henkiin tähän elämään. Herättihän Jeesus kuolleista tyyppejä jo hänen elämänsä aikana, mutta silti Jeesuksen ylösnousemuksessa on joku ihan muu pointti tai muu tarkoitus ja se on ihan erilainen. Ne, jotka Jeesus herätti, ja mitä nyt vaikka sanotaan, että jos joku on palannut kuolleista, niin hehän palaa tähän elämään, mutta vain kuollakseen uudestaan sitten viimeistään vanhuuteen. He palaavat siis tähän katoavaisuuteen. Jeesus nousi iankaikkisen elämään, katoamattomuuteen. Hänellä oli ylösnousemus ruumis. Hän voitti kuoleman, ei palannut sen vallan alle. Tämä on se ero. Jeesus ei jäänyt sinne maan päälle vaan tälleen chippadippaduu ja sitten kuollut vanhuuteen. Ei, vaan hän nousi ylös kuolleesta ja sitä se ylösnousemus, se termi tarkoittaa. Siksi jos joku nyt sanoisi vaikka, että hei, että Elvis on palannut kuolleesta, niin so what? Ihan sama. Se kun olkoon. Ei sillä ole mitään tekemistä tälleen uskonnollisesti ja totuuden kannalta minkään suhteen. Taivaan tai tuon puolisen. Jos hän vaan tänne tuli takaisin kuollakseen uudestaan. Varsinkaan jos hän ei väitä mitään tai hänen se kuolleesta palaaminen ei ollut missään oikeassa kontekstissa, mikä antaa sille merkitystä tai minkäänlaista suurempaa sisältöä. Eli random kuolleesta palaaminen ja random höpinät siihen päälle. Ei tarvii uskoa semmosia. Itse asiassa mä jopa väittäisin, että jos meillä olisi ihminen, jolla olisi yliluonnollisia voimia, niin meidän nimenomaan ei kannattaisi uskoa, kun se sanoo, että mistä ne voimat on peräisin. Koska kuvittele, jos vaikka todella kehittyneet alienit lähettäisi jollain säteellä jollekin pronssikauden ihmiselle, joka ei tiedä mistään mitään, kyvyn rikkoa luonnon lakeja, niin eikö se nimenomaan jonkinlainen grandiooso olisi oletettavissa? Joten meidän ei kannattaisi uskoa sitä. Mutta tässä sorrutaan taas ad hoc väitteisiin. Ja edelleen myönnän, totta kai on se mahdollista, että alienit on vaikka kaiken takana, mutta missä todisteet? Ei missään. Mikään lähde silloin tai kautta historian ei tue tämmöistä, eikä se konteksti todellakaan. Sen sijaan kaikki todisteet ja lähteet, mitä meillä on, niin se konteksti viittaa juurikin siihen, että Jeesus oli se, kuka hän sanoi olevansa. Tie, totuus ja elämä, Kristus. Tai mistä te tiedät, että ei joku paha demoni riivannut Jeesusta ja nostanut sitä kuolleista? Eikö demonit nimenomaan aina valehtelee ja yritä johtaa ihmisiä harhaan? Tai aika toimiva temppu. No Jeesus oikeastaan vastaa tähän itse. Jeesuksen eli aikana esim. Fariseukset, hänen vastustajansa, syytti Jeesusta siitä, että hei, paholaisen voimin sinä näitä hommia teet, että ajat noita henkiä ulos paholaisen voimin. Jeesus vastaa siihen, että jos valtakunta kääntyy itseään vastaan, niin miten ihmeessä se voi pysyä pystyssä? Pointti just se, että ei saatana käänny itseään vastaan. Sehän vaan tuhoaisi itsensä. Jeesus ei aja minkään saatanan avulla tai demonin avulla muita henkiä ulos tai julistanut, vaan Jeesus tuli taistelemaan saatanaa vastaan, tuhoamaan sen saatanan vallan. Kaikki lähteet ja todisteet viittaa siihen. Ja jos väittäisi, että no ehkä siellä oli tämmöinen demoni taustalla, joka sitten sai Jeesuksen tälleen tekemään, niin siinä ei ole mitään näyttöä tämmöistä. Tämä on ihan sama kuin taas joku tulisi ja mulle sanoi, että hei oikeasti sun vaimos niin oikeasti on ilkeä demonia, se vaan valehtelee sulle. Sitten, miten ihmeessä kaikki sen teot ja sanat on tuota sun väitettä vastaan. Niin, mutta kun totta kai se näyttelee tolleen, koska se oikeasti vihaa sua, niin siksi se näyttelee tolleen ihan tosi hyvin, että se rakastaisi muka sua.
Ja niin, ei siinä olisi mitään järkeä uskoa tämmöistä vai mitä. Eli tämä demonihypoteesi on myös ihan yhtä lailla ad hoc ja ilman mitään perusteita. Ja mä en siis ehdota, että Jeesus nousi kuolleista alieneiden toimesta tai simulaatioteoria tai demoni teki sen tai että se oli zombivelho tai joku toinen yliluonnollinen olento tai toisen uskonnon jumala. Koska mä en usko, että mitään tämmöistä ikinä tapahtuu. Mä en usko, että mitään yliluonnollista on ikinä tapahtunut, mutta sä uskot. Ja sä oot valmis valitsemaan kaikista näistä vaihtoehdoista, joista millekään ei ole todisteita, yhden. Kyllä, olen valmis uskomaan kristiuskon selityksen, koska se käy kaikista eniten järkeen ja sille on kaikki todisteet, toisin kuin näille sun esittämille ad hoc väitteille. Jolle ei myöskään ole todisteita ja joka ei millään tavalla ole uskottavampi. Mutta kuten huomasimme, kristinuskon selitys on uskottavampi kuin nuo muut. Todennäköisempi tai mahdollisempi kuin muut vaihtoehdot. Itse asiassa se on vähemmän todennäköisempi kuin nämä vaihtoehdot, jotka ei sisällä mitään yliluonnollista tai ylimääräisiä entiteettejä. Niin silloin sun täytyy yliviivata nämä kaikki muut vaihtoehdot, koska sun johtopäätös on riippuvainen siitä, että se ei ole mikään näistä muista. Sun täytyy yliviivata nämä kaikki. Montako sä oot yliviivannut? Ootko sä yliviivannut yhtäkään? Olen todellakin yliviivannut jo ihan pelkästään tälläkin simppelillä videolla. Joten, rakkaat ystävät, on todellakin uskottavinta, kaikista perustelluinta, loogisinta ajatella, että kristinuskon Jumala on se oikea Jumala, että kristinusko on se totuus, jos Jeesus nousi ylös kuolleista. Kaikki nämä muut ehdotukset ja teoriat, mitä tässä ollaan kuultu, on pelkkiä ad hoc väitteitä. Tuulesta temmattuja, ilman mitään todisteita ja semmoisia, jotka ei todellakaan sovi siihen kontekstiin. Eli ne ei ole todellakaan uskottavia vaihtoehtoja. Ja totisesti, mitä tulee Jeesuksen ylösnousemukseen, niin se sopii täydellisesti siihen kontekstiin. Kaikki meidän lähteet puoltaa sitä. Se on kuin täydellinen pelin palanen isommassa kokonaisuudessa. Nämä kaikki muut on joko semmoiset, että ne ei niin kuin millään sovi siihen nämä muut vaihtoehdot. Tai sitten jos niin kuin sattuisi vaikka niin kuin muodoltaan sopimaan, niin sitten huomataan, että heitä on ihan eri värinen, eihän tämä kuulu tähän kuvaan niin kuin ollenkaan. Jeesuksen ylösnousemus sopii siihen täydellisesti. Ja se selittää tosiaan myös parhaiten ne faktat, mitä me historiasta tiedetään. Se, että Jeesus oli kuollut, sitten se hauta löytyi tyhjänä ja nämä ylösnousemuskokemukset. Jeesus Kristus on siis tie, totuus ja elämä, syntiemme sovittaja ja kuolemanvoittaja, ja se on faktaa se. Aamen. Eipä muuta kuin siunasta teille kaikille, rakkaat ystävät. Sinulle myös, Taavi. Kiitos videosta. Tätä oli hauska tehdä, vaikka tässä menikin äärettömän liian paljon aikaa, mitä olisi ehtinyt käyttää. Mutta hauskaa oli. Ja hei, kuullaan sulta vielä viimeinen toive. Tuskin, ja mä haluaisin nähdä, kun sä yrität. Ja toivottavasti näit.